polku hommiks menee. No se oli sellainen Kotarin testivideo tällä kertaa. Katsellaan kesällä uudestaan. Oli vähän kylmä kone. Onko tässä mitään muuta, mitä pitäisi muistaa, kuin että täys kaasulla? Ihan vaan tasa täys kaasulla meni. Mutta kuka keksi, että enduromopo saisi olla näin korkea? Kato. Mulla nyt tää just varpaat maahan. Oho. Testissä tosiaan. Katsotaan, kun liukasta tässä nyt on. Katsotaan, miten pääsee testailemaan vähän se. Eli Matso halusi ihan välttämättä, että mä lähden testaamaan hänen kotariaan. Ja tosiaan ajomaasto ei ole välttämättä kaikkein paras. Tässä on piikkirenkaat tonne alla. No tuntuu, että liikahtaa ihan hyvin. Mullahan on itellä siis 500 KTM ruisku. Tää on 400 ja kaasari, mutta yllättävän tasaisesti kuitenkin toimii. Ei tässä. Siis niin kun enduropyörä on näin lyhyen kuskin vähän hankala testailla. Tässä kun ei pääse kuin enduro oikein ajamaan. Että tää on nyt lähinnä tämmöstä katuräppäilyä. On tosiaan Matin kanssa käyty kelkkailemassa täällä kotitiluksilla, Matin kotitiluksilla. Ja nyt katsotaan vähän, että mitä muita vehkeitä täällä löytyy. Ei ole ihan ajokausi vielä niin kuin alkanut. Matillakin on tää supermotovaatteet aika siistit. Mutta niitä nyt ei tietenkään vielä voi laittaa alle, kun tiet on ihan jäässä. Eli kuitenkin näillä piikkirenkaan pääsee täällä nyt silloin ihan hyvin. En oo pitkään aikaa ajanut niin kuin tämmöisellä kaasarilla varustetulla kotarilla. Ja mulla on itellä ruisku. Ruisku käy aina täydellisesti. Totta kai tietokone ohjattu tavallaan. Mutta ei tääkään niinku huonon tuntunen ottaja kaasari. Kattokaa nyt tätä vehjettä. Tässä on niinku eri katteet talvelle ja kesällä on sit toiset katteet ja näin. Tossa on aika hyvä toi Endurance mittaristo ja on muuten aivan peiliässä sitten tää tie. Ja tässä on ihan kauhean iso etulevy, eli tässä on niinku supermoton etujarru laitettu. 320 levy, niin on aika moinen. Tosi hyvin on kyllä piikkirenkaan pitoa, mutta ei täällä auta oikein revitellä. Ei kannata rikkoa itteensä eikä kaverin pyörää, mutta on tää aina hauska päästä vähän sillain testailemaan. Mut kotarissa kuitenkin, vaikka tääkin on vielä tätä reikäkatetta, niin mikähän tää malli olisi? 08, 09, 10, joku semmonen. Mun mielestä näitä reikäkatteet on ollut 08-11. Niin tää on mun mielestä edelleen erittäin hyvän näköinen kyllä niinku korimalli, jos näin voi sanoa. Ja sitten verrattuna ihan uuteen 22 malliseen 500, niin tää ajotuntuma on suhteellisen samanlainen, että pysynyt alustan osalta aika pitkälti samanlaisena. Ja kyllä tässäkin mun mielestä ihan ok, mun mielestä tässä on kuitenkin vetoja tässäkin vehkeessä. Ja kun moni aina miettii, että 2-tahti vai 4-tahti sitten A2 pyörissä, niin kuin tämmöis kotareiske, niin 2,5 2-tahtikin tai 3-satku, niin olisi upea. Mutta tämmönen 400-tahtikin, niin tää on nelareis vähän se väliputoja. Ei näitä ihan kauheasti oo jengillä, mutta ei tääkään todellakaan huono oo. Että semmonen aika mielenkiintoinen 400-tahtinen. En tiedä sitten.